No niin, morjesta taas. Jatketaan suoraan tästä nyt siitä, mihin viimeksi jäättiin. Eli tässä on tulossa nämä aisojen runkokiinnikkeiden tukiraudat. Eli alapuolihan näihin tuli pulttikiinnitteen ja ylärynä hitsattaisiin noihin olemassa oleviin kiinnikkeisiin. Niin, nyt on laitettu nuo tukiraudat tuonne. Aika paljon se sille jäykistä tää homma, että nyt tuntuu, että alkaa joustamaan jo renkkaista ja muualta, että ennen noita niin se selvästi nuo tuossa eli niin se tuntui tosi väljältä. Nyt alkaa niin kuin jo koko kone kumminkin heiluu tässä samalla. Alkaa jo vähän pysymään. Ne on niin kuin 4 pultilla, 16 millin pultilla tuossa molemmin puolin. Ja tuossa on sitten täpätty. Ja tuo kolmi on vielä täytty tuolta. Mutta tuli semmonen mieleen, kun olin hitsannut nuo täppit, että tämän poissaanti. Täällähän oli se kartio sisällä. Nyt kun tämä on pikkusen tämmöisessä kulmassa, versus mitä tämä eturunko nyt on. Eli noitten pitäisi tulla niin kuin eteenpäin, mutta kun tuo nyt on alaviistoon, niin nämähän ei anna periksi alaspäin. Että siellä nyt on ainut toivo se, kun se on kartio, että jos sen pultin ottaa kokonaan pois, niin se kartion alapintahan menee näin, että kun se pikkusen lähtee löystymään, niin se antaa periksi niin kuin ylöspäin ja nämä pääsee liikkumaan, mutta melkein pitää se testata nyt ennen kuin laittaa enempää mitään kiinni. Sitä ei näitä aina tule kaikkea huomioittua niin kuin jossain vaiheessa, kun on vähän kasannut, niin sitten näkee, että tuohon on ihan selvä homma, mutta ei tule aikaisemmin aina mieleen. Sitten tässä mietin, tähän nyt jääpi, ja nämä ei mitkä hirmu jämerät loppukessa ole, mutta tämä koko kävi niin nätisti tähän. Että jos tänne tekisi teräksestä, kun se on niin tuonne asti tilaa, niin tähän vielä alapuolelle niin hitsaisi teräksen ja tuonne kiinni. Vähän semmoisen niin kolmion mallisen, että se niin menisi täällä tuonne ja sitten ylhäältä tuohon. Tai semmoinen neliökulmio epämääräinen. Ja sitten siihen kylykkeen vielä hitsaisi niin tänne päin semmoisen kolmion, että se niin täyttäisi niin tämän väliin ja vahvistaisi aika perhanan paljon vielä lisäksi. Niin siitä tulisi tämmöinen pikkuinen sisälokarisysteemi tähän. Että se niinku peittäisi renkkaista paskan menemisen tuonne. Se ei jäykistäisi tosi paljon vielä tätä kohtaa tässä, missä tämä on niinku tiukimmilla. Niin pitäisi käydä pahveja leikkelemään vähän. Mulla on tämmöistä 10 millistä. Löysin tuolta hakupalakalla. Vähän paska haissa kuin tätä polttaa, mutta riittäisi tuohon. Ja sitten on vielä tämmöiset siitä raktorin sovitteesta tämmöiset jännännäköiset näitä voisi kansa hyödyntää, jos se johonkin kävisi. Mutta noita mietin, että jos ne ei tähän käy, niin että ne kävisi tuon nostosylinterin ja tuonne rungon etureun, että tuohon niinku sen vahvikkeen, niin saisiko noista. Että nuo pari jäykistyshommaa tuonne kun vielä laittaa, niin voin alkaa uskaltamaan jo itselleni pientä takkuta tälle koneelle, että se nostaa sen, minkä tuo sylinteri jaksaa. Hyvää siitä tullut kun maalaa. Ahaa! Ai että, miten lähtö mukavasti tuli. Es! Kerrankin tuuli. Molemman puolelle. Se on sen verran tuo kartio tuolla, niin se antaa vähän peliä. Tuossa teen pahvista ja sapluunatkin tänne, saisi tuosta 10 millisestä aika hyvää. 2 pallaa leikattu, niin ruppee pysymään. Hyvä, nyt on vauhti pieni. Joo, nyt on saatu nuo vahvikkeet laitettu tuonne. Ja tässä on näissä sivuissa nyt 10 millisestä latasta 2 tuommoista palasta laitettu. Tämä ei niin kuin tästä tule hitsattuna kiinni, koska tässä on periaatteessa niin kuin sauma, mistä se irtoaa, jos nämä ottaa pois.
Mutta vähän tämmöinen niinku näiden jäykiste on tämä sama tuonne ottaa mukavasti vähän molempiin suuntiin ja sitten tämmöinen niinku sisälokari vähän tähän. Et jos tähän sitten laittaa niinku päälle semmoisen pienen lokari, niin ei tarvitse tänne niinku miettiä ihan tiivistä paikkaa. Tuo on tietysti tuommoinen pikkuinen paskankerejä, mutta tuonne jätin niinku raon, niin sinne ainakin vesipäässä niinku pois. Se on niinku molemmin puolin tehty. Ja sitten palastelin tuossa nuo tuon kuorma- ja traktorirunkosovitteet. Pistin, tein pahvista niinku niiden mukaan ensin mallin, että minkälaisen sitä niinku saisi. Taittelin tuohon ja leikkasin ja sitten sovittelin tänne runkoon sitä sen pahvin kanssa paikalleen, kun sen verran monimuotoinen pala ja ahtat paikat, niin ei muuten mitenkään pysty niinku selvittämään. Se pahvi näytti yllättävän hyvin tuonne käyvän. Yllättävän hyvin, siis niinku ihan kun olisi tehty sinne. Niin leikkasin plasmalla sitten nuo molemmat sen pahvin mukaan ja nytpä ne täällä niinku on, ei ole niinku kiinni, mutta nostettu tähän. Tähän, eli tuolla on niinku runkkoa vasten tuo osa, niin korko tulee aika mukavasti tässä, niinku, kun on niinku linkkuun käännetty, niin siihen jääpi vielä pikkuinen rako. Se voi olla, pikkusen se kääntyy vielä tuosta sitten ottaa tuonne kiinni, että testata vielä, että varmasti mahtuu. Ihan ei pääse näihin toppareihin, näihin ei pääse kääntämään, kun se nämä nyt kun levitti, niin se sen verran levisi, niin se ottaa nämä kopin reunat kiinni pitemmältä matkalta, niin ei ihan jaksa koko matka tuosta rälläköjen, niin se nyt ei käynyt ihan niin paljon, mitä silloin alun perin mietin, mutta ei ole paljon sitä kiinni. Mutta nämä tosiaan nyt käypi tänne, se ampui jo vähän yli täältä. Täältä pitää nuo leikata pois, mutta sen aika ylhäältä saapi jo tuettu nyt näillä rauvoilla nämä pystypuut. Et se on niin kuin melkein puolesta väliin. Niin jääkin sitten näitä ihan tolokuttoman paljon. Tää tuohon välille vielä johonkin kohtaan laittaa sitten niin kuin poikkiväliin, mutta poikkituki. Mutta en uskalla vielä laittaa, kun ihan tiedä, miten nuo letkutukset tulee menemään. Että ei tule sen eteen niin kuin se. Mutta yläpää käpi niin kuin tosi nätisti. Ja sitten mikä tässä on hauska, niin tässä on niin kuin tämmöinen pieni niin kuin kulma tässä. Vähän paikattu noita. Tämmöinen kulma ja pienet kolmiotuet. Niin se käpi niin kuin noin hyvin suoraan se alkuperäinen leikkaus, niin tämän rungon kanssa. Siis kulma sattuu niin kuin uskomattoman hyvin. Et tuosta kun vetäis se runkon kiinni ja sitten tässä on nämä laakereiden 20 latta, missä on nämä nivellaakerit kiinni, keskinivelin. Niin nämä saapi nyt vähän niin kuin tuettu vielä täältä tähän runkkoon ylhäältä ja alhaalta. Vielä niin kuin lisäksi, että kun tuo vähän tämä eturunko mietitettiin aikaisemmin, kun tämä oli kohtuu pitkä väli tuolta tuonne keskinivelle ja sitten oli vain nämä putkipalakit tässä, että mitenhän meitä niin kuin jäykistä, niin nyt kun siinä on tuo palkki ja tämä tukkeutuu näihin kolmioihin noilla, niin ei muuten petä tämä runko ennen. Ja tänne jääpi nyt aika hyvä tämmöinen niin kuin kanava. Sillä alapuolella vielä tuommoiset niin kuin pokkaukset tuonne, että jääkin sitä sivuttaen, mutta mahtuu letkut vielä just välistä. Mutta sitten niin kuin, jos tänne haluaa tänne eturunkkoon tuoda hydrauliikkaletkuja tätä yläkautta, niin miten hyvä kanava on tuolta nyt tuoda tänne ja tästä kääntää sitten sivulle päin. Niin ei ole letkut mitään hankkautumassa ihan heti tuolla poikki. No oikein olisi tietysti parempi, jos ne yltäisi tänne, kun niin kuin nuo ajonkin letkut olisi tuolta, mutta mahtuu ne olemaan tuolla alapuolellakin tässä. Ja sitä mietin, että voisi tehdä ehkä tuonne, ennen kuin ne hitsa, niin noihin kylykkiin, niin semmoiset reijät vaikka tuohon keskelle. Tuolla reikä saa, että siitä jonkun muutaman hydrauliikkaletkun, vaikka saisi siitäkin
siitäkin, jos näette, että tarvii niin tuoda suoraan tänne sivulle, niin olisi niin valmis reitti sitten. Mutta nyt on ollut kyllä tuuri tässä jo vähän useammassa hommassa, että ensinnäkin nämä mahtui irtomman pois hitsauksen jälkeen, minkä huomasin vasta siinä vaiheessa. Ja sitten nuo raavat, miten hyvin ne tuonne käypi. Käypi niin kuin noinkin pienillä muokkauksilla ja aivan täysin niin kuin hukkarautta, kun ne ei niitä mihinkään ollut menossa noin. Nämä ei tarvi sen kummasempia tuentoja nämä kaksi, kun nämä on aina vedolla. Vedolla niin se ei nurjaha tuo. Se kestää kyllä, mutta kun nämä tosiaan tulee niin kuin puristukselle, niin niihin pitää vähän enemmän kiinnittää huomiota, että se ei pääse nurjahtamaan. Ja sitten tässä mietin tätä ensin, että tekisikö näiden kanssa saman linjan tänne ulkoreunaan semmoiset niin kuin pienet kiinnikkeet, että siihen saisi niin kuin pellin. Periaatteessa miksei voisi olla niin kuin täältä vähän niin kuin tälleen alareunaan aika samassa kulmassa, että yläreunaan tulisi vähän eri kulma. Semmoiset niin kuin kaltevat tähän, niin tekee sitten jossain vaiheessa niin semmoista pellistä nuo niin tulee siistin näköinen. Päädyin nyt tekemään tähän sitä hydraulista lukitusta, eli täällä on nämä tapit, niin tulisi hydrauliset. Siinä tämmöiset tapit sorvasin. Ja sitten siihen tuommoiset holokit, mitkä hitsasin. Tää tuo vielä oikasta ja hitsata tähän päähän sitten päälle tappi, mihin tuo sylinteri tulee. Tähän nyt on tappi tekemässä, niin toinen pää on nyt viistetty. Ja tuo hitsattaa sitten tuohon. Niin saapi tähän tapin, tai tähän jenkasille tuohon. Niin sylinterille jonkunlainen kiinnike vielä tuohon, niin sitten alkaa olla tämä kappale niin kuin maallasta vaille valmis. Tuli sorvattu tuossa sylinterille tuommoiset tapit ja sitten seekeri renkkaalle ura. Eli tämmöinen niin kuin ite hiotusta terästä, niin tein tuommoisen tosi ohkaisen. Sillä varovasti niin sai uran tehtyä. No niin, nyt on tuusannut tätä hydraulista lukitusta tähän työkiinikelevyyn. Ja sen verran vauhekkaasti on nyt tehnyt vähän ilman suunnitelmia, että ei ole tullut kuvattuakaan. On mennyt vähän tässä kaottuva, mitä rauttaa löytyy ja tehty suunnitelmat sen mukaan. Idea on siinä, että se nyt niin kuin tämän pinnan tasalle, niin tähän saa semmoisen peltikotelon tehty, että nämä jääpi vähän niin kuin suojaan sen peltikotelon taakse. Ja tuota tasoa vasten niin kuin saa sen pellin laittaa. Pitää vielä lyhentää tämä ja sitten katsoa vähän tänne, tarviiko se jonkun tuen vai tekisikö sen verran paksusta sen pelli, että saisi pokattua tähän semmoisen U-kourun. U-kourun, että se niin kuin menisi tuonne ylä- ja alapinttaan tästä silleen, niin kuin peittäisi nämä kaikki. Mutta joo, noissa on nyt te seikeri lukot. Ne on niin kuin, tässä on sellainen pieni nivel, mutta silleen, että ei maha mitään. Nää tein pakoa putkesta, sattui olemaan 60-sillä sisähalkasijalla, niin vähän heiveröiset, mutta ei tähän nyt hirveätä voimia tule, että tää on lähinnä tämmönen ohjuri tässä niin kuin tukemassa tätä sylinteriä. Ja nyt on niin kuin sylinteri lyhimmillään, niin täällä on nämä tapit just tuolla niin kuin kiinni. Ja sitten tuosta kun pistetään niin kuin tavallaan sylinteri pitkälle, niin sitten se tulee se tappi tänne. 7 senttiä on noin tuo liike. Ja näihin toppaa sitten tuo. Ja täällä toppaa sitten niin kuin tuohon. Ja tämän puolen juttu on muuten ok, mutta tuossa äsken hokasin, että jos tää ei halua liikkua täältä, niin tämähän vaan vettää tämän tapin tänne niin kuin
tosi paljon syvemmälle. Eli tähän pitää nyt vielä tähän tappiin tehdä tuota toppari, mikä pyssättää sen tuohon asentoon. Eli tähän nyt pitää miettiä joko niin kuin tänne tappi. Yksinkertaisimmillaan olisi semmoinen. Tai sitten tähän joku tuota liikkeen mahdollistava ketju tai tanko tai joku hahlo, että se tavallaan pääsee tuonne päin elämään, mutta se pysähtyy tähän. Silloin tämä niin kuin toimii niin kuin hyvin. Letkutkin pitäisi mahtua tänne. Tässä on, kun tämä liikkuu se 7 senttiä, niin mietin, että tuosta voisi 90 kulma, että se letku lähtisi tuonne päin ja kävisi täällä tekemässä pienen lenkin. Ja sama sitten tämä alapuolen lähtisi tänne päin. Ja tuolla pieni lenkki. Ja sitten tuolta jostakin pitää katsoa se letkutus, niin kuin mistä se menee tästä läheltä niveltä. Ja silloin niissä olisi sellainen pieni lenkki, niin siinä olisi pelivara sille liikkeelle, kun tämä sylinteri tässä liikkuu. Ensin me tässä mietin vähän, että se sylinteri olisi tällä niin kuin ylempänä. Sitten olisi pienet vipuun varret näin, mutta aika äkkiä huomasi, että ei se vipuvarsi toimi, koska se ei ole lineaarinen se liike siinä yhdessä vivussa, vaan se tekee semmoisen pienen kaaren. Niin nämä ei olisi toiminut. Joten nyt päädyin tähän ratkaisuun. No niin, nyt on tehty suojakotella tuolle hydraulisylinterille. Tämä on vähän ohuesta tavarasta, 1,2 millistä pelttiä. Tuolla kanttikonnella ei paksumpaan pystynyt ja piltemasta vaan kävin, kun tämä oli just sopivan kokoinen, niin siellä oli 2 millinen loppu. Muuten olisin ottanut sen. Niin. Mutta se nyt on tämmöinen. Tähän nyt päätehtävä, ettei mene paska tuonne ja sitten niinku risut ja tuommoiset pikkuroskat, ettei mene tuonne letkujen väliin ja muuta. Että ja tässähän on alla sitten se kulmarautakehikko tavallaan vähän niin kuin, vähän suojaamassa niin kuin tuolla alla lisää. Päihin teen nämä erilliset palat osittain siitä syystä, että tämä oli pisin tämä keskipala, mitä tuosta kanttikoneella pystyi tekemään, eli 73 senttiä. Mutta sinällään tämä oli ihan hyvä ratkaisu, koska tänne piti tehdä tilaa niin kuin näille tapeille joka tapauksessa. Ja tuossa on nyt reikä, pitää sille ohjuriholkille porata tuohon kohtaan nyt tuo rasvanipalle paikka ja pultata, niin nyt saa täältä niinku rasvattu nuo lukkotappien sen holkin. Ja tuolla on tosissaan ummessa, täältäkään ei mene paska. Ja sitten mikä tässä on vielä ideana itsellä, että tälle hydraulikka sylinterille, niin tekisi semmoiset erilliset pienet letkut tuonne sisälle. Ja tuohon ottaisi 90 nipan pulttaisi tähän, tai kiristäisi tähän pelttiin kiinni. Niin se tulisi niinku suoraan jo tänne päin se lähtö saranapistettä vastaan. Niin silloin tavallaan ne kotelon sisällä olevat letkut on tuolla niinku omana pakettina. Ja sitten saa noihin tehty ne pienet lenkit. Kun se sylinteri liikkuu tuolla sisällä, niin ne myöttäilee sitä liikettä. Ja tämä on muutenkin vähän mielenkiintoinen kohta tämä sarana, koska tuossa puomissa on niin lähellä tuo tukirauta, niin sitä ei niin kuin pysty, se joutuu ehkä sen tukiraavan alapuolelta kiertämään vähän jotenkin näin tuon letkon, niin nuo pitää katsoa sitten, kun me on kasannut tämän takaisin tuohon aisastoon, niin katsoa se liikerata ja miten se letkutus niin kuin tästä eteenpäin onnistuu. Nää tein tosiaan tuosta samasta pellistä. Tein ensin paperille semmoisen sapluunan. Taitoin sen tuohon ja katsoin sillä sen niin kuin päämitat ja kulmat hyvin lähelle. Ja sitten piirsin sen tuohon pelttiin ja leikkasin rälläkällä saman muotoiseksi. Ja sitten kanttikoneella ja
ihan vasaralla ja tuolla ruuvipenkillä hakkasin ne sitten muottoon, kun ei se tuohon kanttiin niin kuin kaikkia kulmia pystyt tuota taivuttamaan, oli sen verran monimutkainen osa. Ja sen jälkeen sitten tein tähän nämä kiinnikkeet, se on tuolta kiinni ja tuosta läpi pultilla kiinni. Ja sitten se tämä pelti tukkeutuu tuohon, tai tuonne alapuolelle vielä kansan laittaa kääntettyä ja laittaa kiinnikkeet. On se vähän tuonne massiivisen näköinen tällä tyylillä, mutta onpahan piilossa ja suojassa. Ei niin ole alttina paskalle. Nytpä se tämä osa on valmiina maalasta varten. Tämä siirtyy tuon aisojen kimppu. Perkele, kun minä pikku homma tässä äittyy. Rasvani palettuessa tein reijän ja kiertteitä, niin saatana katkesi tappi tuosta juurista. Ihan loppusuoralla niin sisälle. Ei piheellä yritin ensin tuota reijästä, vaan ei se tartu. Ja lopulta sitten niin pienillä tampeilla tässä, kun on nämä hahlot, niin pääsi tuolta sisältä niin kuin ensin sen verran, että lähti irti. Ja sitten katkesi vielä se alapuolinenkin osa. Sitten tuosta yläpuolta juuresta lähti onneksi pikkuhiljaa tulemaan. Vittu. Heräs epäilys tuossa, kun vähän pyörittelin mielessäni. Ei hirveitä tiloja jäänyt tuonne. Vaille sentti. Kyllä perkele, kun tekee jotakin tuolla, niin kuin tänne jo yhdessä ne osat, niin kyllä äkkiä tulee joku kohta etsiä. Olisin saattanut pikkusen noittu, jos ei olisi tämä käynyt, koska sitten siellä ei olisi käynyt ne välttämättä ne sylinterin raavat sun muut. Ja onneksi kävi. Ei se ongelma ole siis kuin tuossa ala-asennossa, mutta tähän asentohan se ei ikinä mene luultavasti, mutta nämä on kyllä vähän ärsyttävät, kun miettii, että tuon letkun pitäisi lähteä melkein niin kuin tänne päin. Että se kääntyy sitten tuolla asennossa. Niin kuin nyt kun se lähtee tänne päin, hirveä lenkki täältä. Mahdollisimman pienelle letkulle, että siinä on pelivaroja. Taipusa. Ja seuraavaksi kääntää nuo aisastot ympäri tuossa, että saapi hitsata tuonne alapuolelle. Mistä tiedätte, että on kovaa polte tekemisen tällä hetkellä? Lauantaa aamu ja aurinko on vielä noussut ja on hallinnut. Tuossa eilen illalla vähän testailin puikkohitsasta. Sellainen pikkuinen inverterikone isältä lainassa. FSR13 puikko. Tää oli oikeastaan ainoa, minkä sain palaamaan. Tuossa pari muutakin puikko, mutta ne ei syttynä edes kunnolla. Aivan kauhen näköistähän tää on. Ekaat samat varsinkin, niin kunnon räkäpaska, mutta ei oo tullut puikolla hitsattu, niin jotenkin en tiedä, onko tuossa sitten jotain muutakin vikkaa kuin taito, mutta se nyt ainakin. Ja näitä vähän mietin. Nää on jämäpaloja tästä tuolta leikattuna, että kun tähän jonkunlaista sivutukkea voisi tehdä vähän, niin mä jos laittaisi tähän vähän niin kuin tälle kylelle, tuo oikeasta pia tietysti, mutta saisi vähän niin kuin koko matkalle vähän semmoista niin kuin lisäjäykkyyttä nyt, kun se tulee se nosto tähän niin kuin palkin keskelle. Tähän ei ole tätä palakkiä semmoiseen tehtävällä suunniteltu, niin noista laittaisi vähän lisää jäykistettä näihin. Voi olla vähän yliampuva, mutta on niin hyvät palat tuossa valmiina, niin tää katto, jos laittaisi ne. Tää kenttä nyt kylelle ja hitsata tämä puoli tästä vielä ympärisi. Joo, pitää nyt sorvasin nämä lopulliset holokit, niin nyt on simmejä tuossa sen verran, että rako ainakin tarpeeksi paljon ja tappi tuossa, että se on niin kuin linjassa. Tää hitsata nämä nyt tähän. Sen jälkeen laittaa nämä tuot sitten. Tässä tuli ihan hyvän näköistä jo. Vähän matkaa puikolla.
tällä puolella taas tuli noita, mistä se johtuu, kun sillä epäpuhtauksia vai eikö sitä vaan puikon liike ole oikein, kun siihen tulee tuo tuommoinen rako ja se on täynnä sitä kuonna. Joo, siinäpä se tänne pari saumaa vielä vähän paikata ja kääntää ympäri. Nyt on täällä nuo tukipalakitkin laitettu tältä alapuolelta kiinni. Pitää kääntää ympäri ja hitsata ne tältä yläpuolelta. Alkaa olla tääkin osa valmis maallaksi. Nyt kävin tämän kippisylinterin kiinnikkeiden kimppu. Nämä on ihan väljät nämä reijät. Reijätin tuosta toisen jo isolla rälläkellä ja vetäisin poikki. Tää vielä tuo ottaa tuosta. Se ongelma, että nääkin on väljät nämä reijät, mitkä on tässä raudassa. Pitää ainakin sisäpuolelle tehdä uudet holokit ja hitsata. Toinen vaihtoehto olisi, että tekisi tähän reikän sahalla vähän isomman reijän. Ja tuossa sen holokin tänne niin kuin ulos asti. Silloin saisi timmin reijän joka paikka. No niin, tein tämmösen. Tuosta 30 tangosta niin sorvilla laitoin reijän keskelle ja pari laikkaa tuosta. Nyt saapi tällä yrittää ehtiä tämä keskilinja, kun tämä on näin väljä tämä toinen reikä. Toinen on vähän timmimpi. Nyt vähän ehti se paikka, missä se on niin kuin mahdollisimman hyvä. Sitten hitsän nuo rikat kiinni tuohon. Niin silloin se on niin kuin keskitetty ja tämän reikäsahan tämä keskiterä menee sitten tuohon rikkaan, niin se toimii tavallaan niin kuin ohjurina tuohon, niin tehdään 40 reikä tähän, niin emä ihan poikki tuolta. Ja sitten sorvissa teen tuosta aineputkesta semmoset 50 vähän päälle se ulko, niin se tulee niin kuin tänne puolelle ja se 40 menee tähän sisälle ja sopii hitsata tältä puolelta ja tältä puolelta kiinni. Silloin on homma bueno. Joo, nyt on nämäkin valammit maallaksen melkein. Holokit on tehty ja tuohon tein tapinkki äsken. Käytin koneessakin paikalla, että huomasin nyt tässä, että ei mikään näistä uusista tukiraavoista ottanut mihinkään kiinni tuolla, mutta ihan se meni alas asti niin kuin pitikin. Nyt ei oikeastaan puutu enää tää noihin nuo kolmiot tehdä. Ja sitten ottaa nuo irti nuo kiinnikkeet ja hitsata loppuun kaikki nuo. Ja siisti rälläkällä nuo kaikki hitsijämät, mitä on ollut väliaikaista tuenta sun muuta. Sitten aloittaa olla maallasta vaan valmis. Tuonetteen kanssa tapit nuo molemmat. Pakko sanoa pajamiehelle taas kiitokset hyvistä vinkistä, kun vasta katoin videon, niin kertoi, että hän tämmöisellä lastalla vettää näitä hitsauksesta tulleita kipinöitä, mitä on tässä, niin ottaa tämmöisellä lastalla, niin sovi pois. Tää on kyllä kätevä. Tällä lähtee nuo pienet just, mitkä on kuitenkin täynnä tämmöistä pientä, mitkä ei tosi jännä ennen kuin maali on pinnassa. Niin. Ja tänne käy rälläkällä päässyt millään tänne väliin, niin tällä lähti. Sieltä saa kyllä hyviä vinkkejä aina. Joo, aletaan päättelemään tätä videoa tähän. Kyllä se vaan taittaa tekemällä hommat loppu. Lakkaa tuo kuorma ja olla pikkuhiljaa valmis. Ensi videolla pistetään maalit niskaan ja ruvetaan kassas hommeni. Mukavaa vaihtelua tähän metallihommin välille. Katsotaan taas seuraavalla videolla. Ei kun moro!